Paskaa tulee ihan vityysti. Miksi sä oot täällä? En mä tiedä. Tervetuloa kaikki katselijat ja kuuntelijat tänne Kaarinan frisbeegolf-radalle. Me ollaan täällä nyt kukonlauluaikaa ja linnut tuo visertää ja me yritetään näyttää miten heitetään vähän frisbeekiekkoa tälle maanantai-aamusta. Eiköhän lähdetään suorittaa tästä heti. Herra Isohansikasta. Se on siellä. Se on Varmos. olkapääsijoilla. 5 metriä. Yes. No, ei tuu takaisin. Se on passeli. Kaverili ei tommonen ikävä 15. Ei palpaina. A2, kakkosrinki ja putit ubbaa. 8 metriä. Napiseepi. Kakkosväylä. 64 metriä. Kasvusto on jo aika paljon. Mut perushyssä. Jatkaks A2? Kyllä. No mennään. Ihan se on ihan. 8 metriä. Soittelee. On. Nice. Äijän viereen. Noniin. Lähellä ollaan. Erityistä niin sanotusti. Mä voin laittaa napistelee tosta. Hyvä. Jees. Kolmosväylän pari eli 60 ja semmonen pikkunen fore tuolta. Tonne oikeaan pitäisi tippua. Noniin. Fore mestari. Kaiken läpi. Hienosti. Sitten rullaa edelleen, niin vedetään samaan putkeen. Oi, teräväreunainen kalipperi. Ei oo toi fore kehittynyt niin paljon kuin muut muodot. On smooth. On siellä tanssilattialla. Ei jäänyt pitkä putti onneksi. Päästään pois täältä hyttystä luot nopeesti. Ele. Vähän joutuu kyykkimään ja joo. Yes. Sitten väylä 4 ja 5-8 lukee tuolla ja Johnny. käpistä ja hiukan oikealle alas. Mennään tänne vähän niin. Tällainen innova sarkki DX-muovi. Niin varmaan flippaa. Johnny. Sehän on. Ele. Noniin. Kaunis. Poja sensei lirvahti vähän syvälle, mutta eipä tässä oikein oo. Nostellaan. Mui. Ja Johnnyhan tippui sitten ihan parketilla. Hyvä. Pitkää, suoraa. Joutuu meikäläinen spagetti käteen ainakin työskentelemään. Laitatko taas A2 nostolla? M3. Oh, vittu mikä kuopasu. Ja hyttystanssi keskeltä. Noin.
Kyllä. Ui, nyt on sormetkin edes. Ui, come on. Yes. Ai vittu! Perkele! Hiukan jäi matkaa, mutta eiköhän enää naulata. Noin. En tiedä mihin osuus tää avaus, mutta pomppis kivasti tänne kuitenkin. Se on hyvä, kun on tommonen iso hansikas, niin tuurikin joskus kohtelee. Se olisi keskusliikuntapuiston metsän viimeinen väylä ja niin kuin näkyy, niin uuniin tarttis osua. Ja, mitähän tää on, 60 jotain, jotain metriä. Ajateltiin vähän hassutella, heitetään foret. Lähdetään hakemaan tähän tämmöistä 12 nopeukset forea. Ja Pahoittelu, jos kameramies vähän heiluu, koska tää hyttysi jo tähän aikaan. Tää on nyt kyllä vähän helvetistä hyttysiä. Anna mennä. Siihen jättää tommosen. Hei, hyvä osuma. Pitkällä putilla. Me otetaan toi. Noniin. Mä näytän sulle vielä päkkäri, miten tää ois toiminut. Noniin. On aika onnekkaat ground plate ollut. Hyvässä avauksessa hyvä lopputulos. Kyllä. Niin edespäin. Laitellaan. Aika safe oli. Ties meneekö kamera kädessä? Menee. Otetaan tää nyt vielä. No niin, ollaan saavuttu puoleen väliin eli 7 väylällä ja tommonen aika suorakko ja parneloinen ja Nurmikko on leikattu, niin voi laittaa vähän ruutaa. no niin. Ei muuta kuin sama vauhti. Katsotaan mistä tästä olisi kiva kuvata, kun tää on oikein mahtavaa. Oikein leikattu, siellä on pitkää. Mitä? Oliko siellä joku niinku tommonen lehtikasava? Oli ihan hyvän näköinen, joo. Hieno. Nähdään airsotti. On tämmönen D3 tässä. Aikamoinen pannu. Se lähtee tonne nyt korille. Osu. Alas. Tuli alas. On Väylää. pitkä. Tähän me tähdätään. Hyvä. Kylmä märkä. Noin. Hermos. Jees. Tommonen urheilija. Se kävi nyt semmonen ihmeellinen asia, että Teemu on tässä näin ja mä outraivasin hänet, että minkä tyyppistä. Sulla on vielä tommonen 40. Ältää vastaan kun niin. Toi oli sit tosi hyvä. Oi, hyvä osuma. Helppo putti tulos. Noniin, rullaa. Syttyputti. Vähän anteroa tarvii antaa. Okei. Ok. Joo. Toivottavasti se siihen hiukan jäi. Noniin. Noniin, äijällä jäi tommonen 8 metriä. Ei toivois kellekään, varsinkaan sul, mut kyllä. Vaarallinen pudotus. Hyvä. Yes. 8 väylää kohti. Joo, väylä 8 ja pojilla on vähän foreet kipeät, niin joudutaan nyt temppuilemaan ton päkkärin kanssa. Eli tonne aukeelle ja sit halutaan kääntyä vähän oikealle kori. Ei edes. No nyt vasta näkyy. Joo. Aika paljon joutuu laittaa Joo, me antsaa tai sitten tosi alivakaat kiekkoa. käytössä tää Seppo Pajauksen M3, mikä on ollut luottokiekko vuodesta 1934. No niin.
Ei voi paremmin piirtää. Huhhuh. Kiitos Seppo. Kiitos Seppo. Jatketaan saman linjaan. Mulla on Sepon polvilumpiosta tehty D1. Vähän viallinen yksilö. Alivakaa kuin mikään, mutta katsotaan. Noin. Siellä se varmaan on. Se on itse asiassa todella. Noin. Joo, kato. Tähän saapuisi sepipajaus ja kameraputti siitä. Kauhean puhdas ollut, mutta sinne meni. Mikke et tiedä, missä se on. Mennään katsomaan. Ei hajuakaan. Nyt onkin outo juttu. Katosi. Missä? Noniin. Täällä on nyt sit suoraan. Tarttis naulaa vai? Joo, tarttis. Ja hän tekee. Seuraavaksi väylällä numero 9 ja tommonen niin sanottu koiran jalka tonne vasemmalle ja semmoista tommallista heittoa se huutaisi ja sieltä pikkusen vasemmalle ja jonkunnäköinen lähäri kipoalle tai kippoon. Ja mä voin antaa mennä. Mulla on oikeesti sen verran kipeä nyt toi hansikas, että mä heitän taas tän D1. Kyllä varmasti menee asti. Polviluu D1. Laitetaan semmonen pystyhyseri tonne. Flip up ja kovaa ajoa. Sehän toimittaa. Joo, se on vaan liian pitkä. Se on kyllä nyt. Vittu. Se on siellä takajuunati heinikossa. Milläs lähdetään? No, meillä on tietenkin It's Your Boyn D2 seuraavaksi vuorossa. Mistä se D tulee? Lähdetään koittaa semmoista sisseä tonne. On big boy hyssä. Sori kun kamera heiluu kun hyttyset vittu saatana. Eipä haittaa. Eli toisin sanoen tässä menee väylä ja siinä on priima avaus ja kori näkyy tuolla. Ja sieltä löytyy herrasmies vähän pitkänä täältä väylästä ja jonkunnäköinen hyserin paikka se taitaisi olla. Niin. Joo. Mennään katsomaan. Sieltä iskastiin ja zoomataan korille, luotto on kova. Noniin. Sehän oli ihan näppärä. Katsotaan sieltä kaveri laittaa. On sokeri. Seis. Kiva. Väylä numero 10. 108 metriä. Ei mitään edessä. Pitäis nykyään löytyä kyllä aina semmonen heitto, että vaikka millaiset tuulet olis ja millainen moodi, niin pitäis aina päästä, eiks niin? Joo. Yritän parhaimpaa ja katsotaan mihin se riittää. Sitten taas Dig 2. Oh. Osui sinne takapuun oksiin. Siitä jarruja. Se on aika lailla alla. Se on aika lailla hänessä. Annetaan rullata nyt tästä, koska kaikkihan meidän heitot kuvataan ykkösellä purkkiin. Niin Juuri näin. me ei feikata asioita. Mikäs siellä on kiekkovalintana? Stardust. Yes. Näissä kraidut oli paskaa. No, mut hei, hyvällä putilla selvii.
Jes, eli 10 verran jäi puttiin ja siellä on nyt mopoauto 10 tiillä. Katsotaan miten. Oi. Voin tästä kanssa nostella tän dermosillin tohon noin. Sitten ollaan toisteksi viimeisellä väylällä, eli 103,5 ja par 4 ja tämmöiseltä se näyttää sitä alkukäppiä. Tonne avoimelle se huutaisi ja sieltä sitten päästään tonne korille, mikä on tuolla jossain. Richard tuhoaja. Richard tuhoaja. No joo. Se Daniel Davidson 2. Joo. Double D. Samanlainen kuin äijällä, Mut vähän parempi. vähän erilainen. Helppo pirkku. Joo. Kyllä. Ai että. Ai että. Läijä tuntee ton kiekon. Mikä kiekko se oli? Oli A2. Kuinka kauan sä oot pelannut frisbee-golfia? 42 vuotta. Mitä vittu? Joo, mitäs sieltä keksitään sitten? Hiukan pitkänä aukosta ja... A2, tossa on niinku 2 oksaa, niin siitä väliin. Korkea. Noin. Ei haittaa vaikka on iso hanska. Joo, tässä on vaan tässä väylässä oikeesti kakkosheitolla on merkitystä. Vaikka epäonnistuu toi ensimmäisen, niin kakkosheitolla pääsee helposti. Viimeistä viedään. Pilli 64. M3 viimeiseen haasteeseen. Nautiskelee! Ui, termos! Yeah. Ja samaan putkeen lähtee. Joo, mä kerroin Teemulle, että mulla on tämmönen uusi Calvin mitari hetti. Katsotaan miltä se näyttää. T-Rex. Joo, mä pohdin, että mä oon T-Rex. Ei oo sen vaikeaa. Oh. Onkin jotain miettein nyt viimeiseen puttiin. -12 pääsis täällä. Joo. Ihan ok kiessi täällä. Tässä vähän pystyy parempaan, mutta sitä varten täällä ollaan reenaamassa. Hyvä. Noin. Hyvä. Laitetaan pois. Kiitos katsojille ja sulla oli jonkunnäköinen terveinen tähän loppuun. Joo, terveisiä kotiäitille ja muista tilata itsellesi pizza ja soittaa vaikka vanhemmille ja kertoa, että miten tärkeitä. Joo, Kiitos. sulla on muuten yksi hyttynen tossa lakissa. Neppaa se vittu. No, Yes. ai vittu, oota. Vittu! Ai vittu. Oikeesti. Oi saatu.